Moikka vaan kaikille ja tervetuloa uuden minisarjan pariin. Aloitellaan reissu tästä hotelli Oloksen parkkipaikalta. Lähdetään kiertämään olostunturia kiertävä maisemareitti, joka on pituudeltaan 7 kilometriä. Käydään heti alkuun tuossa vaeltajan ristillä ja palataan takaisin maisemareitille. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan reissuun. Täällä on tää vaeltajan risti. Vaeltajan risti on arkkitehti Jarmo Lokion suunnittelema. Piispa Samuel Salmi siunasi hengellisen hiljentymispaikan kesällä 2007. Vaeltajan risti tunnetaan myös nimillä Johanneksen risti sekä ekumeeninen vaellusristi. Risti on valmistettu puusta ja sen ympärille on ladottu istuimia Muonion kirkon entisistä porraskivistä. Kirkollisten tilaisuuksien ja retkeilijöiden hiljentymishetkien taustana kohoavat pallastunturien upeat kerot. Nyt ollaan jonkin matkaa tultu sitä risteyksestä, mistä lähti sinne vaeltajan ristille tuonne ylös. Tuolla on tuo Oloksen huippu. Ja ollaan tullut tässä vähän alempaa. Siinä on hieno muurahaispesä. Tästä olisi sitten vähän matkaa siihen laavulle, niin ajattelin siinä paistaa makkarat ja ehkä keitellä vähän teetä.
lähdin jatkamaan matkaa tuosta maisemakodalta. Tuo kota on tuossa suurin piirtein puolessa välissä tätä maisemareittiä. Ihan sopiva paikka pitää tauko. Keittelin siinä teetä ja paistoin makkaraa ja hetken aikaa lämmittelin siinä. Ja nyt lähdin sitten etenemään. Tuolla näkyy niinku Ylläksen tuntureita tuolla toisella puolella. Nyt ehkä vähän huonosti kylläkin, kun tässä on tätä puustoa edessä, mutta onpas komeita kelopuita. Mut nyt aukee kyllä upeat maisemat. Jos taustalta on välillä kuulunut tämmöstä kohinaa, niin se lähtee noista tuulimyllyistä. Tää maisemareitti on merkattu oransseilla väreillä. Aina paikkapaikoin on puissa tommosia oransseja kolmioita. Ja tuolla alussa oli sitten semmosia metallipaalujakin. Tästä olisi 300 metriä tuohon hotellilokselle, mistä aloitin tämän reissun, niin taidan päättää reissun tähän näin. Kaunis oli tuo maisemareitti, että upeita tunturimaisemaa ympärillä. Näkyy Ylläksen ja Pallaksen tuntureita ja kaunista ruskaa. Tässä olisi mennyt se Oloksen, oliko se Oloksen kierto. Semmoinen reitti, joka oli 12 kilsaa. Se olisi mennyt pikkusen siellä alempana. Ja sitten olisi mennyt myös semmoinen huippukierros, mikä oli vissiin sama mittainen kuin tämä, että jotain 7 kilometriä. Ja se olisi mennyt sitten sieltä Vaeltajaristiltä ylite. Mutta kyllä mä oon ihan tyytyväinen tähän reittiin, minkä nyt meni. Että me mentiin kuitenkin Oloksen rinnettä pitkin ja näkyy välillä avarastekin noita tuntureita ja välillä sitten puiden joukosta, mutta se maisemakota oli kyllä aivan mahtavaa, että sieltä avautui sinne Ylläkseen suuntaan sitten ne maisemat ja oli mukava siinä pitää taukoa. Mutta kiitos paljon, että olit reissussa mukana ja paina tykkää, mikäli tykkäsit ja katohan seuraava jakso tästä minisaariasta. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Moikka! Thank you.